mun ekalle videolle. Mä lupasin teille viime videossa, että mä näytän niitä pokekortteja teille, niin mulla on täällä turkkilaisia tavallisia pokekortteja, sitten on suomalaisia ja sitten turkkilaisia feikkikortteja. Ja mä en tiedä, mikä tuossa on niinku ihmeellistä se, että kuka on saanut, että onko ne pakat niin suosittuja Turkissa, että niitä oli vain jäljellä yksi, koska niitä tuli kaikista pakoista varmaan niin hyviä, semmoisia kieltokortteja, että en tiedä mitä sanoa siihen. Mutta ja suomalaisista pakoista tuli aika hyvät ja mulla on täällä osa, mitkä tuli jonkun kansion mukana tai joku. Siellä tuli hienoja kieltokortteja ja turkkilaisia feikkikortteja, ne ei kiillä kyllä paljon mitään, mutta silti hienoja. Ja Mewtwo tuli siinä, mutta ei hitto, ei ollut oikeasti kieltokortti. En tiedä mitä sanoa siihen, Mutta niin kuin mä lupasin teille pokekortteja näyttää, mä tarvisin siihen vain vähän paremman niin kuin kameran ja tämmöisen, mutta nyt mä aion puhelimella näytellä näitä kortteja. Niin tässä olisi eka turkkilainen, sitten tässä on suomalainen ja sitten olikohan tämmönen turkkilainen, mutta mulla on niitä aika monta, niin mä en kerki tällä videolla kaikkia näyttää, mutta mä näytän sitten teille jossain vaiheessa, kun mä saan kunnon kamerat ja tämmöiset, ja laittakaa tykkäys videolle, ja tää on mun toinen video tällä kertaa, mikä on ulkona kuvattu, ja mä kerron siinä vähän, olikohan jo, aika huonosti, kun ei kuulu ääntä vähän huonosti, mutta se tulee tulemaan YouTubeen myös, se tulee olemaan ehkä, olisiko jossakin tänä päivänä, tai joskus ehkä. Katsotaan, mutta mä voin tehdä uusia videoita myös. Jos te haluatte, laittakaa kommenttiin, miten hyviä videoita nämä on, ja tykätkää videoista, ja kattokaa paljon. Mä oon tehnyt Fortnite-videoa, tää on mun kolmas ehkä. 3/2, mutta nyt myös laittakaa videolle tykkäys ja kellonkeräys, ja heippa!